Pelikanssin liigamiehistön valmennustiimiin tutustuminen jatkuu tänään. Pitkän valmennusuran tehneen ja neljännen kautensa Pelikanssin apuvalmentajana aloittava Jussi Silanderin seurassa. Tervehdys Silli, mitä ajatuksia mielessä virtaa juuri tänään? Kiva päästä aloittaa työt taas ja uuden porukan kanssa tietyllä tavalla, tässä uusia jätkiä paljon tulee. Innolla taas tulevaa ja lähdetään taas parantamaan. Niin, vanhan tarinan päättymisestä ei ole pitkä aika, uusi tarina edessä ja käynnistymisvaiheessa, mutta onko se joka kerta, kun sullakin pitkä, yli 20-vuotinen ura valmentajana, niin onko se aina samanlainen fiilis, että uutta tarinaa kohti kun mennään, niin energiat on tapissa? No on se, kyllähän se vähän niin kuin, jos nyt koulu vertaa, kyllähän kouluukin oli aina mukava syksy, näki kaverit taas ja pääsi siihen työyhteisöön ja siihen, niin kuin, siihen porukkaan, mihin kuuluu, niin niiden kanssa painaa hommia, niin aha, se mukavaa. Tuossa hektisen pelikauden aikana syvällisempi tutustuminen teihin valmentajiin, se jää ymmärrettävästi vähän vähemmälle, joten tässä kohtaa niin hieman on tarkoitus tutustua, että millaisia miehiä sitä Pelikanssin penkin takaa löytyy. Sama kysymys kuin Hölölle viikko sitten. Kerro omin sanoin, millainen mies on Jussi Silander? Millainen persoona, henkilö, muuta? Perhemies, isä ja ne on mulle tärkeitä asioita totta kai, mutta ennen kaikkea niin suhteellisen rauhallinen kaveri, joviaali, tuun ihmisten kanssa hyvin juttuun, tykkään touhuta ihmisten kanssa, puhua, jutella, kysellä kaiken näköistä ja innokas urheilun seuraaja ja mitä mä tässä nyt osaan enempää kertoa. Sano, jos on väärässä, mutta noita persoonallisia luonteenpiirteitä kun luettelet, niin varmaan voit jollain tasolla pitää niitä juuri omina vahvuuksina myös sitten valmentajana. Ilman muuta. Kyllä mä niin kuin uskon, että mä tuun ihmisten, siis kaikkien kanssa juttuun todella hyvin, niin kyllä se auttaa. Helposti lähestyttävä persoona. Miten susta on muovautunut tollainen valmentaja? Kuka tai ketkä on kenties niitä henkilöitä, jotka on sparannut sua eniten sun omalla valmentajapolulla? Kyllä se on varmaan semmoisesta omasta ajattelusta. Me aloitettiin valmentaminen aikanaan yhdessä semmoisen kaverin kanssa kuin Joonas Tanska, joka on ensi vuonna Ilveksen valmennustiimissä. Ja hänen kanssaan näitä asioita sitten vähän niin kuin keksittiin ja meillä oli samanlainen huumorintaju ja samanlaiset niin kuin arvot. Ja sitten ehkä semmoisina esikuvina, kenen kanssa mä oon paljon sparrannut ja jutellut nimenomaan, ei niinkään jääkiekkoista asioista, niin Riddeli Harri haluan mainita tässä kohtaa, koska hänen kanssaan niin kuin, hän on maailmaa rakastava ihminen ja on vahvuus ollut nimenomaan sillä puolella, miten ihmisten kanssa toimitaan ja kuinka ihmisiä käsitellään, niin hänen kanssaan näitä paljon ollaan juteltu. Ehkä sieltä tulee. Pitkä valmennusura takana löytyy kolleista kokemusta Helsingin IFK juniorijoukkueesta, löytyy myös Sveitsistä ja nyt sitten niin kuin tuossa aluksi sanoin, neljäs kausi alkamassa Pelikanssissa. Mikä on toistaiseksi Jussi Silanderin valmentajauran, ammatillisen uran tähtihetki? No kyllähän on aina niitä hetkiä, kun toki aina voisi puhua mitalleista ja muista, mutta varmaan niitä hetkiä, kun joku pelaaja niin sanotusti breikkaa eteenpäin ja varsinkin silloin just sitä kolliaikaa, kun niitä nuoria oli siinä ja sitten niitä pääsi liigajoukkueeseen ja ihan NHL:ääkin semmoisiin hyviin rooleihin päässyt, niin ne on varmasti semmoisia huippuhetkiä. Kerros jotain nimiä, sivistä toimittajakin tässä ja muuten löysi no, jokin sieltä. Viimeisenä oikeastaan ehkä tulee mieleen Heiskasen Miro, joka oli meillä kolleissa silloin ja se lähti siitä sen kauden jälkeen liigaan ja ei se varmaan sielläkään kauhean viihtynyt, kun nyt painelee Dallasissa. Suhteellisen kovia minuutteja isolla vastuulla siellä Dallasin takalinjoilla. Ikimuistoista hetkeä kysyin äsken, niin vaihdetaan se toinen ääripää. Mikä on kenties se uran pohjakosketus, raskain hetki toistaiseksi, kun ammatillisesti sitä mietit? En mä koe oikeastaan semmosia. Mulle vaan on ollut onnekas sillä lailla, että mä oon ollut hyvissä organisaatioissa töissä ja ollaan pärjätty niin kuin tuloksellisesti aina kohtuullisen hyvin. En muista, että onko ikinä esimerkiksi jäänyt kuulostaa helmeltä, mutta playoffeista ulos esimerkiksi missään. Mutta varmasti ne on jossain niissä kohtaamisissa, kun ei ole onnistunut sitten jostain pelaajasta saamaan sitä irti, mitä ehkä on ollut potentiaalia. Ehkä molemmilla sekä valmentajalla että pelaajalla on ollut halu, että mihin se pelaaja haluaa. Ja niitä, ne on varmasti sellaisia vaikeampia hetkiä. Ajatellaan tätä Pelikanssin tämän päivän valmennustiimiä, niin kerro vähän katsojille, mikä on se sun rooli tuossa tiimissä? Kollektiivisuuden nimeensä vannotaan, mutta varmasti teillä ne omat erityisosa-alueet, sieltä löytyy vastuualue. Totta kai, kaikkea me tehdään yhdessä, mutta jokaisella on se oma osa-alue, mihin se sitten keskittyy niin kuin siinä pelissä ja vastustajan skauttamisessa ja niin päin pois. Ja
ehkä roolit kuitenkin enemmän on, niin kuin mietin sitä kautta myös, että miten me siellä ihmisinä toimitaan ja miten me niin kuin heittäydytään sen joukkueen eteen niin kopissa, niin kyllä mä luulen, että on semmoinen niin kuin sillan rakentaja tai miksikä niitä sanoisi, kyllä mä tykkään niin kuin paljon tulla kopissa poikien kanssa jutella ja niistä näistä, ei pelkästään lätkäjutuista, mutta sitten on meillä toki valmennusryhmässä ne kiekkoilullisuudetkin vastuudet siinä, että joku hoitaa ylivoimaa, joku alivoimaa ja pakkeja ja hyökkäjä, mutta kaikkea kimpassa. Kyllä me aika tasa-arvoisesti painetaan niitä hommia. Valmennustiimin hyvän ryhmädynamiikan rakentuminen, se vaatii ehdottomasti myös hyvää huumorintajua. Kuka on tuon teidän coachikopin kovin huuleheittäjä? No kyllä siinä on aika paljon hyviä huuleheittejä. Kyllä mä luulen, että pelireissulla meillä ihan hauskaa on. Vaikea kysymys. Hölö vastasi kaikki melkein, että se no joo, koko kyllä, pankki, niin, kyllähän sekin on aika kollektiivinen voi juttu tavallaan, se huumori, se, mitä siellä niin tehdään. Ja kyllä vuorostaan, meillä on aika, kaikki tykkää olla kyllä sillä lailla äänessä siinä hommassa, kun me ruvetaan niin hauskaa pitää. Kuka valitsee lopulta, katsotaanko Kimmoa vai Kummelia? No ei sit tuu kinaa, kaikki katsoo kumpaakin. YouTubesta löytyy vaikka ja mitä. Tähän loppu voi vielä. Niin kuin tuossa on puhuttu, usein parin kertaa jo maininnut, sulla on pitkä valmennusura takana. Millaisia ammatillisia unelmia, tavoitteita, haaveita Jussi Silanderilta vielä löytyy? No, aina on se haave, että pääsee semmoiseen työympäristöön, missä itse viihtyy. Itse koen ne asiat ihan älyttömän tärkeiksi. On se sitten rooli melkein mikä tahansa tavallaan siinä valmennustiimissä. Päävalmentaja tai apuvalmentaja, niin että se porukka niin kuin toimii. Mun täytyy olla kiitollinen siitä, että minkälainen työyhteisö tässä meillä on ja on rakentunut jo. Ja totta kai kun ollaan vähän tunnettu aikaisemmin esimerkiksi Hölön kanssa, niin auttanut asiaa, mutta kyllä ne unelmat on niin kuin enemmän semmoisessa, että on hyvä olla. Viimeiseksi, mitä Jussi Silanderin kesä pitää sisällään jääkiekon ohella? Tykkään käydä pyöräilemässä, seuraan moottoriurheilua. Tykkään käyn katsomassa motocross-kilpailuja. Se on semmoinen, mitä tykkään käydä. Mutta ennen kaikkea niin kuin perheen kanssa se aika vietetään hyvin vahvasti, koska kyllä tämä kausi on aika hektinen ja se perhe siinä jää vähän paitsi jo kauden aikana. Niin kyllä se on mukavaa viettää mökilläkin aikaa niiden kanssa. Kiitos Silli ja oikein iloista kesän jatkoa sinulle ja perheellesi. Kiitos.